Mä oon yksi tyyppi ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa me maistellaan erilaisia herkkuja Jääkenkaan. Aloitetaan ensimmäisenä tämmöisellä Squid Game noodleilla, jotka näyttää aika kummallisilta. Nyt on nuudelit valmiita ja tämän maku on joku Korean barbecue, joten tässä tää tosi hyvä haju. Ei ole niin hyvä. Ei mikään paras. Se on kuuma. Maistatko sä tällainen? Se on kuuma. Tää tuli kuuma. Onks hyvä? Tää on ihan hirveä mausta. Ei mä maista mitään muuta kuin Ihan pippurinen. en mä osaa sanoa mikä tässä maistuu, mutta tää on ihan hirveän makuista. 0/5. 0/5. Ei maistu paljon miltä. Söisin mieluiten, jos joutuisi jonnekin autiosaarelle ja näet vaan. Paljon. 2/5. Tai 1,5/5. No niin, seuraavaksi maistellaan jotain jogurtin makuisia karkkeja. näyttää, että ne on vähän Nää näyttää kirpeitä. jotain, niin, nää näyttää ihan kirpeiltä. Ainakin tuon kuvan perusteella. Haluatko haustaa? Koto miten täydellisesti aiottaa. Okei. Tule nyt sieltä. Mitä vitsiä? Tää on jotain. Tää näyttää niinku jotain nallekarkin. Mikä se onkaan? Kuvassa vähän isommalle. Maistaa. Ei vaan. Kyllä mä annan tällä 4/5. Ihan hyvä. Jogurtti. Joku semmonen rahka jogurtti. 4-5. Tai sipsejä, jotka on aika semmosia vähän niinku taffelin kuvata tässä. Joo, ja nämä on nähtävästi kuuman grilliruuan makuinen kypsennetty pikkupurtava. Ihan mielenkiintoinen. Näyttää ainakin toi pussi. Voisi olla. Joo. No niin. Ei haisu kyllä hyvälle. Hyi. Hyvä. Kuka psykopaatti on keksinyt grillin ruoan makuisen sipsin? Ja tää näytä yhtään samanlaiselta mitä tuossa kuvissa. 1/5. 1/5. Tää on jotain karkkikalan makuista, jotain limonaadia. Aika mielenkiintoiselta näyttää. Mutta ennen kuin lähdetään maistelemaan, niin pistä kommentteihin, mitä sä haluaisit meidän maistelevan jollain videolla. Siis tää on... Mulla meni ihan vetiseksi kädet, kun mä... Jotain savua sieltä vähän tulee. No niin. Tää on vihreetä. Tää on vihreetä. Siis niinku sille karkille maistuu sille omena. Kyllä mä sanon, että tää on hyvä. 5/5. Todella hyvä limonadia. Kilottaisin, jos löytyisi jostain muualta lisää näitä. 4,5/5. Oli hyvä. Se oli selvästi sen karkkikalan makuinen semmonen tommonen vihreä omena. Vähän niin kuin. Mutta tässä oli kaikki maistelut tällä kertaa. Kiitos kun katsoit, tykkäsit ja tilaa kanavaa, jos haluat lisää tällaisia. Se on moikka!